Ollaan takaisin tekemässä uutta Growth Stories-jaksoa ja tässä jaksossa tavataan Aleksi Ojala. Aleksilla on tosi mielenkiintoinen tausta ja tänään kuullaan hänen tarina siitä, että miten kiinteistövälitysalalta tuli ajatus startuppiin ja miten Aleksi päätyi tämän kautta rahoituskonsultiksi ja sarjayrittäjäksi. Aleksi on meitä odottamassa tuolla, niin hypätään vaan jakson pariin. Mikä innoitti yrittämään ja sitten mikä oli se alkuperäinen visio siinä, että mikä se oli se business, mitä lähdit tekemään? Itse asiassa kaikki lähti siitä, me oltiin yhtiökumppanin kanssa kiinteistövälitystoimistossa töissä. Me tultiin siihen tulokseen, että asioita ei tehty Suomessa, ei välttämättä tehdä vieläkään ihan kauhean datalähtöisesti. Kun kiinteistöjä tai asunto-osakkeet arvioidaan, ne tehdään yleensä välittäjän toimesta. Ja silloin siinä syntyy erilaisia kilpailumenetelmiä, mitkä ei sitten ole loppuasiakkaalle kauhean edullisia. Arvioidaan esimerkiksi hintaa matalammaksi sen takia tai korkeammaksi sen takia, että saadaan itse tavallaan ostettua itselleen se työ. No, me lähdettiin siitä sitten sillä ajatuksella liikkeelle, että opetetaan siellä ja perustetaan yritys, jonka ideana on luoda tämmöinen valuaatiotyökalu. Ja totta kai näitä valuaatiotyökaluja oli silloin olemassa, mutta ne oli kaikki tämmöisiä simppeleitä, ne perustuu alueen hintakeskiarvoihin ja sitten ehkä kaikista edistyksellisimmät oli tehty jollain lineaarisella regressioanalyysillä. Me päädyttiin tämmöiseen multiple machine learning malliin. Ja meillä oli siinä useampi koneoppimisalgoritmi päällekkäin, jotka validoi toisiansa. Siinä oli hirveän iso pipeline erilaisia niin kuin muuttujia ja sitten lopputulos oli se, että se antoi sulle tosi tarkan hinnan sen mukaan, että mitä siinä alueella tapahtuu, kuinka pitkä matka sieltä on todennäköiseen työpaikkaan, millä tavalla siinä on julkista liikennettä. Me pystyttiin jopa arvioimaan, että minkä verran jonkun asunnon ikkunan näköala maksaa. Ja tämmöisiä tosi mielenkiintoisia juttuja. Mitä enemmän siihen pureutui, sitä enemmän näitä mielenkiintoisia juttuja löytyi sieltä. Tämän kautta tultiin siihen kysymykseen, että mistä me saadaan tähän rahaa. Ja meillä oli muutamia sijoittajakeskusteluja. Me saatiin vähän jotain liikkeellekin, mutta sitten ilmeni se, että julkista rahaa on tämmöisiin hankkeisiin tarjolla myös. Long story short, me ei onnistuttu saamaan tätä markkinoille. Meillä oli tosi paljon mielenkiintoisia keskusteluja. Erään isomman pankin kanssa oli jopa keskustelu siitä, että he olisivat ostanut meiltä datasetteja, mutta että he oli itse kehittänyt samantyyppistä tuotetta. He oli laittanut siihen siinä vaiheessa vissiin 12,5 miljoonaa euroa. Just. Me oltiin laitettu ehkä 50 ja svettiä. Ja joka tapauksessa syystä tai toisesta me ei sit saatu sitä liikkeelle. Ja käytännössä sen tuotteen kanssa me feilattiin. Toki se on edelleen olemassa, se on tuolla syvällä arkistoissa, mutta katsotaan, jos siitä joku päivä tulee jotain. Kyllä, ei ole vielä ihan kuopattu. Ei ole ihan kuopattu. Tuosta tuli kysymys mieleen, että miten niin kiinteistövälittäjistä tulee koneoppimisalgoritmien osaaja? No, oliko teillä taustaa jo sieltä aikaisemmin? Ei varsinaisesti. Mä oon ollut AMKissa tradenomilinjalla. Yhtiökumppani ei siinä vaiheessa ollut korkeakoulussa ollenkaan. Ehkä siinä aukesi siinä kohtaa semmoinen, että ei se niinku rahan tekeminen välttämättä vaadi semmoista niinku lokerointia. Me päätettiin, että meillä on ollut oikeastaan aina semmoinen asenne, että jos ei osata, niin sit opetellaan. Ja varsinkin nyt sit, kun ollaan tultu pidemmälle, niin jos ei osata, niin sitten hankitaan tiimiä, delegoidaan. Mä en muista nyt ihan tarkalleen, missä vaiheessa se oli, mutta olisiko se ollut vuoden 2020 loppupuolella, kun me alettiin huomaa sitä, että nämä keskustelut aina etenee tiettyyn pisteeseen. Että siellä on ihan hirveästi mielenkiintoa ja itse asiassa hauskin mielenkiinto oli vielä tämmöinen, että me oltiin jostain syystä Rymyetun jonossa ja takana oli sitten erään erittäin suuren eläkevakuutusyhtiön toi CFO, joka sitten kuuli meidän keskustelun tästä meidän tuotteesta ja hän halusi sitten tavata sen kanssa, kun hänellä oli sitten, se oli kesällä, niin sitten hänen kesälomien jälkeen
Ja no, tämäkin keskustelu, me päädyttiin sit siihen pisteeseen, että tätä pitäisi saada kehitettyä eteenpäin. Pitäisi olla käyttöliittymät, pitäisi olla asiat, jotka vaatisivat pidempiaikaista kehittämistä ja pidempiaikaista ehkä iterointia siinä. Meillä ei vaan kassa riittänyt siinä kohtaa. Me ei saatu enää keneltäkään lisää rahaa siihen. Ja siinä vaiheessa tultiin siihen tulokseen, että okei, nyt meillä on 100 tonnin monttu. Mitä me tämän asian kanssa tehdään? Et laitetaanko pillit pussiin vai aletaanko töihin? Ja me päätettiin sitten siinä vaiheessa, että hei, me ollaan kuitenkin onnistuttu tälle meidän tuotteelle saamaan rahaa tässä niin kuin ajan saatossa. Me ollaan, siinä vaiheessa me oltiin opittu puhumaan sijoittajien kanssa. Me oltiin opittu puhumaan esimerkiksi julkisrahoituslaitosten kanssa. Todettiin, että me voidaan auttaa muita firmoja, jotka on samanlaisella trackillä. Ja sitä kautta sitten oikeastaan me lähdettiin niin kuin tuttujen yrittäjien kautta. Käytiin keskusteluja siitä, että hei, me osataan tehdä tämmöisiä asioita, onko mitään, minkä kanssa me voidaan auttaa teitä. Ja me aika nopeasti päädyttiin sitten totta kai erilaisiin niin kuin digitaalisiin kehitysprojekteihin, koska se oli se, missä meillä oli itselläkin tausta. Ja siinä oli positiivista se, että monesti vaikka meidän tyyppiset konsulttifirmat toimii niin kuin pelkästään siinä niishissä, että niitä rahoituksia haetaan, myydään tavallaan sitä hakemista. Ja meidän ei tarvinnut tehdä sitä, koska meillä oli jo osaaminen siitä, että miten tuommoista projektia viedään tiettyyn pisteeseen. Me pystyttiin oikeasti toimimaan siinä projektissa ja pystyttiin käytännössä menemään sinne yrityksen sisälle jeesaamaan siinä prosessissa pidempiaikaisesti. Toihan on mielenkiintoinen. Siis mekin ollaan itse haettu jossain kohtaa jotain vastaavia niin kuin näitä TK-lainoja ja sitten Tempoa ja mitä näitä on. Just näitä. Niin monet niin kuin minkä kanssa juttelin silloin, niin ne oli just siihen, että ne vei sen tiettyyn pisteeseen asti pelkästään. Tuo oli mielenkiintoinen, että te lähditte niin kuin viemään sitä vielä pidemmälle, mikä on toisaalta niin kuin asiakkaan näkökulmasta paljon kivempi. Se on asiakkaan näkökulmasta kivempi ja itse asiassa se on myös näiden laitosten näkökulmasta kivempi. Me ollaan tälläkin hetkellä semmoisessa tietynlaisessa siirtymäkohdassa julkisrahoitusten osalta. Virastoissa tapahtuu erilaisia muutoksia ja myöntöluvat vähän muuttuu ja osa loppuu. Isona kipukohtana näille laitoksille on tullut se, että he ei halua tehdä konsulttien kanssa töitä. Että he ei halua, että yrityksen ja viraston välissä on konsulttifirma, joka on vähän hassua, koska muualla Euroopassa se on käytäntö ja sitä suositellaan. En nyt voi sanoa, että ihan kaikkialla, mutta se on niin kuin se on yleinen käytäntö. Ja sitä kautta me ollaan pystytty ehkä positioitumaan paremmin niin, että me ei olla hakemustoimisto, vaan me mennään siihen projektiin ja me vaikkakin ollaan ulkoisia konsultteja, mutta niin pitkään kuin se projekti kestää, me ollaan siinä firmassa. Toki jotkut projektit on lyhyitä ja silloin siinä ollaan lyhyemmän aikaa, mutta et me mennään tarjoamaan sinne sitä osaamista ja me käytetään enemmän ehkä työkaluna näitä rahoituksia. Kyllä. Ja te olitte tehnyt nyt niin kuin 2020 vuoden lopusta. 20 vuoden loppupuolelta, joo. Joo, eli neljä vuotta tulee niin kuin aika lailla täyteen. Joo. Me ei koskettu onneksi näihin koronatukiin. Okay. Niistä on kuullut paljon puhetta ja me ei silloin onneksi siihen lähdetty. Joo, niin se oli vähän sitä keskustelua sitten, että niitä oli ehkä vähän löysillä perusteilla jaettu yrityksille ja niitä perittiin sitten ilmeisesti takaisinkin päin. No, mulla on hyvä tarina sieltä yhdestä tuusulalaisesta valokuvaajasta, joka kirjoitti Googleen, että miten haen koronatuen. Hän seurasi ensimmäistä linkkiä, teki tukihakemuksen. Pari viikkoa myöhemmin Haminan kaupunki lähetti hänelle ystävällisesti kirjeen, että sulla on myönnetty 5 000 euron koronatuki Tuusulaan. Haminasta? Kyllä. Lievästi sanottuna se oli vähän löysää se niiden myöntäminen silloin. Joo. Varmasti meni paljon oikeisiinkin osoitteisiin, mutta... Meni. On noit kuullut paljon semmosia niin kuin oikeesti
järkeviä ja tärkeitä hankkeita on lähtenyt sieltä. Silloin oli kuitenkin semmoinen tilanne, että ei voinut tehdä normaali liiketoimintaa. Et sit jos on jotain backlogissa, mitä voi kehittää ja siihen on raha tarjolla, niin kyllä sieltä tuli oikeasti paljon hyviäkin sitten. Kyllä. Joo, kyllä niitä itsekin törmäsi niin, että paljon sitä vietiin oikeasti kehitykseen sitä fyrkkaa, että se oli niin kuin hyvin käytetty myös mun mielestä. Kyllä. En ehkä tajus käyttää sitä. Jep. Oliko tuossa mitään haasteita tuossa tämän bisneksen starttaamisen kanssa? Te osasitte tietyllä tavalla, sanoit tuossa, että osasitte jo puhua sijoittajien ja näiden valtionlaitosten kanssa. Joo, no mulla oli itsellä semmoinen kokemus, että mä olin opiskeluaikana ollut, mä en muista itse asiassa edes, että mikä se ihan tarkalleen olisi sen projektin tarkoitus, mutta mä jouduin siinä tutustumaan tosi läheisesti siihen sen aikaiseen niin kuin Business Finlandin startup-rahoitusekosysteemiin. Mulla oli sieltä kautta sit osaaminen, ja sit me oltiin nähty näitä, no tietysti omassa tekemisessä sitten. Alku oli itse asiassa tosi helppo. Se oli oikeastaan niin kuin kulta-aikaa siihen nähden, että silloin oli esimerkiksi näistä koronan jälkeen perustetuista rahastoista, niin sieltä oli, niin kuin, siellä oli tosi paljon määrärahoja. Se on siitä eteenpäin. Kriteerit on oikeastaan vaan tiukentunut. Linjaukset muuttuu aika usein sillä lailla, että jos tänä päivänä joku on tarkoitettu kehittämiseen, niin se saattaa olla ensi tammikuussa tarkoitettu vaan tutkimiseen. Niin just. Tilanne muuttuu tosi paljon, se muuttuu tosi usein. Se on välillä vähän semmoista niin kuin henkimaailmaa, että mistä se johtuu ja miten ne tulee kehittymään. Mutta no, tämä on tietyllä tavalla palvelubisnes, niin toi on aika nopeasti saa käyntiin silleen, että sun ei tarvitse kuukausia odottaa sitä, että saa rahaa sisään. Joo, kyllä se oli alkuun. Se oli vaan oikeastaan mailia, mihin vaan sai lähetettyä ja puhelinta käteen sen jälkeen. Niin kyllä. Paljon teillä oli ekan vuoden liikevaihto, mitä te saitte tehtyä? Ehkä vähän alle 100. Joo. Et ei se mitään niinku. Tää on business, mikä on tosi vaikea skaalata. Koska sulla täytyy olla semmoinen tiimi, missä kaikki osaa tehdä samat asiat. Toki jos sitten on paljon enemmän rahaa tai on olemassa joku, joka rahoittaa sen toiminnan, niin silloin voi rakentaa vähän ehkä spesifimmän osaamisen tiimin, mutta tämä on enemmän niin kuin, se on mielenkiintoista työtä, että se ei sinänsä siinä vaiheessa, se ei edes niin kuin, se ei kasvanut kauhean nopeasti, mutta aika nopeasti pystyttiin sitten huomaamaan, että me ollaan tässä hyviä ja tätä kannattaa tehdä. Kyllä. Sillä sai maksettua laskut mitä oli aikaisemmasta jäänyt. Sillä sai maksettua laskut, joo. Jep. Missä kohtaa te olette nyt tällä hetkellä menossa ton kanssa? No me ollaan itse asiassa kasvettu vähän niin kuin leveyssuunnassa ton kanssa. Me ollaan paljon siirrytty tuolta tai avattu sitä fokusta myös esimerkiksi lupa-asioihin, patentteihin ja tavaramerkkeihin esimerkiksi. Joo. Ja tällä hetkellä me yritetään olla vaan mahdollisimman pitkissä projekteissa. Tässä on myyntisykli on semmoinen, varsinkin pienellä tiimillä. Myyntisykli on semmoinen, että sulla on monta projektia kerralla, jotka viedään maaliin ja ne vie tosi paljon aikaa. Ja sit sulla on se klassinen tilanne, että nyt on projektit loppunut, nyt pitäisi myydä. Mitäs nyt? Niin oikeastaan noiden niin kun julkisten rahoitusten puolesta pitkät projektit ja lyhyempiä keissejä on sitten patentit, tavaramerkit, muut vastaavat lupa-asiat. Joo. Ja toki meillä on sitten toinen yhtiö olemassa, Alchemy Associates, jonka nimissä me tehdään tämmöistä, me kutsutaan niitä harrastusprojekteiksi. Mutta meillä on siellä esimerkiksi tällä hetkellä maailman ainut itsenäinen transfer pricing firma myynnissä. Noi on totta kai semmosia 6 kuukaudesta pariin vuoteen noi projektit. Mitä toi transfer pricing meinaa? Mä en ole taloushallinnon ammattilainen, mutta transfer pricing tarkoittaa sitä, että rahaa siirretään isojen yhtiöiden, tytäryhtiöiden välillä tai muuten maasta toiseen ja tämä siirtäminen maksaa. Ja tää oli niinku harrastusbisnes? Se on harrastusbisnes. Meillä ei sinänsä niin kuin ole varsinaisesti mitään tekemistä tämän itse alan kanssa, vaan me toimitaan siinä välissä niin kuin mediaattoreina. Ja me ollaan hyviä yhdistämään erilaisia
yhtiöitä ja ihmisiä keskenään. Selkeästi. Ja tämä on ehkä se arvo, mikä me tuodaan tähän väliin. Joo. En voi mainita näitä nimeltä, mutta esimerkiksi tälle yhtiölle, joka sijaitsee Hollannissa, on tällä hetkellä keskustelut käynnissä meksikolaisen toimijan kanssa. Ja yleensä nämä tämmöiset yhteydet tulee jostain ihan ihmeellisistä paikoista, niin kuin tässä kävi tällä kertaa. Mutta noi on meidän harrastusprojekteja. Miten te olette onnistunut sormet sotkemaan tollaiseen? Meillä on pari tosi hyvää advisoria ollut sieltä 2020 lähtien. Me ollaan tehty heidän kanssa vaikka ja mitä projekteja. Ja me jossain vaiheessa tajuttiin, että tämä sama osaaminen, mitä me käytetään meidän leipätyössä, kääntyy tosi hyvin siihen, että me voidaan toimia käytännössä advisory-yrityksenä startupeille, jotka haluaa apua johonkin tiettyyn vaiheeseen. On se sitten seed-rundi, tai on se myyminen, tai on se jonkun yksittäisen sijoittajan hankkiminen, tai paljon muutakin, esimerkiksi business development-asioita. Sillä firmalla palkkioksi otetaan sitten esimerkiksi osakkeita tai optio. Joo, eli pelataan niin pitkää peliä niin sanotusti. Joo, se on meidän long shot eläkerahasto. No niin. Kuulostaa hyvälle. Ainakin voisi olettaa, että tuotot on vähän paremmat kuin Suomen eläkerahastoista, mitä maksetaan eläkkeet palkoista. Niin... Joo, mä en uskalla edes miettiä, että miltä meidän eläkkeet tulee näyttämään. Niin yrittäjänä itsekin maksaa minimiä melkeinpä. Niin Joo. Ei kovin kummoisen. Ei, siihen eläkkeeseen ei kannata luottaa. Ei. Itselle ehkä niin jossain kohtaa oli, kun on ollut vähän kaikennäköistä viritystä ja sitten on niin kuin, jossain kohtaa on vedettävä se niin kuin teillä oli sen tekoälypohjaisen hinnoittelumallin kanssa, että tämä homma ei toimi, että pitää vetää niin kuin töpseli seinästä, niin se voi välillä olla vähän hankala miettiä, että oliko teillä niin kuin haasteita sen kanssa vai oliko se vaan sellainen, että tämä ei nyt toimi, että nyt meillä on niin kuin tämä paremmin toimiva juttu, että keskitytään nyt vaan siihen? No se oli oikeastaan meillä aika helppo, koska meillä on niin pieni tiimi, että se oli helppo tehdä se päätös, kun huomattiin, että nyt tämä ei vie eteenpäin ja nyt tässä on junnattu paikallaan monta kuukautta. Pystyttiin päättämään tosi nopeasti, että okei, että alkuun pidetään tämä niin kuin elossa tässä taustalla, mutta aletaan siirtyä sitten tonne niin kuin tekemisen puolelle enemmän. Isommassa startupissa se olisi varmaan ollut vaikeaa, jos se olisi ollut enemmän esimerkiksi sijoittajia sisällä tai muuten isompi hallitus, niin se olisi voinut olla tosi paljon vaikeampaa. Mutta me pystyttiin onneksi tekemään se päätös sit hyvin nopeasti. Niin kyllä. Mikä merkitys sillä on ollut, että sit toisaalta niin on pystynyt tekemään noita päätöksiä nopeasti? Täällä on nytkin monta eri juttua meneillään. Niin... No, silloin on ollut itse asiassa tosi iso merkitys. Silloin kun oppi sen tai tavallaan koki sen kerran, että nyt tehdään nopeasti tämmöinen pivotti, niin sitä kautta on tullut sitten paljon enemmän semmoisia tilanteita, että hei, tässä on mielenkiintoinen niche, pitäisikö koittaa viedä sinne jotain. Välillä ollaan onnistuttu, välillä ei, mutta kun nämä tämmöiset päätökset on pystynyt pitämään sen jälkeen tosi kevyinä, ja sitten jos on lähdetty esimerkiksi kehittämään jotain, niin sitten se on saattanut osittain toimia, tai jos se ei ole toiminut, niin sitten me ollaan yleensä yritetty löytää tiimi ja laittaa se sitten käyntiin tiimin voimin. No. Ja se on itse asiassa johtanut siihen meidän niin kuin tämänhetkiseen kasvusuunnitelmaan myös. Me saatiin vuodenvaihteessa sopimus tehtyä tämmöisen amerikkalaisen kemikaaliyhtiön kanssa kuin FSI Chemicals. Meille tarjottiin mahdollisuutta ottaa Pohjoismaiden oikeudet heidän niin kuin eristekemikaalien polyuretaanin jälleenmyyntiin. Ja no mulla itse asiassa mulle toi polyuretaani on vähän niin kuin semmoinen perhebisnes, mutta tunsin alaa ja tunsin tuotetta sen verran hyvin siinä kohtaa, että päätettiin ottaa se vastaan. Joten tällä hetkellä me ollaan nyt, no vois sanoa, että kohta vuoden ollaan kasvatettu maahantuontibisnestä realistisesti vasta kesän puolesta välistä, koska silloin me saatiin se sertifikaatio. Joo. Koetko sä, että olette epäonnistunut missään kohtaa? En. Mun mielestä epäonnistuminen on, ihminen tai yritys epäonnistuu vasta siinä kohtaa, kun luovuttaa. Joo, sen pystyy tietyllä tavalla lukemaan tuossa, kun kuuntelee sun storya, että tehdään niin kuin liikutaan
eteenpäin koko ajan vähän eri suuntaan. Et missään kohtaa ei niin kun koeta, että epäonnistaa, vaan kokeillaan eri asioita ja sitten tehdään mikä toimii ja sitten tulee joku, avautuu toinen ovi niin sanotusti yhden jutun kautta ja sitten lähdetään taas niin edistää sitä. Ehkä se on joku semmoinen metatason ajatus, mutta se mitä me tehdään yrityksenä tai se mitä mä teen ihmisenä on, että mä tykkään ratkaista ongelmia, mä tykkään keksiä ratkaisuja. Ja se voisi ehkä sanoa niin, että yrityksenä me tykätään nähdä itsemme ongelmien ratkaisijana. Ja se on ollut meille sinänsä yhdentekevää, että minkä tyyppisiä ongelmia me ratkaistaan tai minkä tyyppisiin ratkaisuihin me tuodaan jotain lisää. Ja siitä on sitten ehkä kehittynyt tämä ajatus, että sitä on turha laittaa itseänsä, varsinkaan niin kuin konsulttina tai agentuurina, mihinkään semmoiseen tiettyyn lokeroon. Jos ei sulla ole tosi niin kuin tarkka suunta, että jos sä oot lakitoimisto, niin silloin sä toimit sillä alalla. Tai jos sä oot taloushallinnon konsulttitoimisto, niin sittenhän se on selkeä. Mutta me ollaan kyllä haluttu kokeilla mahdollisimman montaa eri toimialaa siinä mielessä, että yleensä niistä projekteista jää aina jotain käteen. Toi on ollut niin kuin urakehityksellisesti aika hyvä juttu, että noin on tehty, koska sitten on saanut semmoisen tosi kätevän halkileikkauksen siitä, että mitä Suomessa startup-skenessä tapahtuu. Kyllä. Ja että mitä ne on ne suunnat, minkälaisia tyyppejä siellä on, minkä näköiset keissit todennäköisesti saa rahaa. Joo, ja mä tykkään tietyllä tavalla tuosta, mitä sä sanoit tuossa aikaisemmin, että pyritte niinku ratkoa ongelmia ja sitten, että mitä te voitte tuoda sinne. Mun mielestä se on tosi hyvä lähtökohta ylipäätään, että jos miettii bisneksen perustamista, niin täytyy lähteä siitä, että sä pyrit ratkaisemaan jonkun ongelman ja sitten vielä, että mitä sä voit itse tuoda siihen, niin tuossa voisi olettaa, että on aika hyvä lopputulos odotettavissa tollasella kombolla. Se on johtanut oikeastaan siihen, että esimerkiksi markkinointia me ei olla tehty oikeastaan moneen vuoteen. Me ei olla tehty outboundia oikeastaan ollenkaan. Välillä jos löytyy joku tosi mielenkiintoinen keissi, niin mä saatan ottaa vaikka Instagramissa yhteyttä. Ja silleenhän mekin taidettiin tavata. Me oltiin seurattu toisiimme Instagramissa pitkään ja jompikumpi laittoi jossain kohtaa viestin, että hei, pitäisikö käydä lounaalla. Että tää on ehkä se niinku isoin outbound-effortti, mitä me ollaan tehty. Mutta me ollaan päästy tämmöisellä word of mouthilla aika pitkälle. Ja tälläkin hetkellä toimitaan sen pohjalta. Ja se on oikeastaan aika kiva paikka olla. Toki aina kaikki projektit ei voi olla kivoja, mutta ehkä siinä on aina se etu, että pääsee tekemään uudenlaisten, erilaisten ihmisten kanssa töitä. Kyllä. Niin jos miettii noita virheitä ja oppeja, mutta onko joku semmoinen virhe, mitä te olette tehnyt, mikä on osoittautunut tosi arvokkaaksi opiksi teille? On. Yksi hyvin spesifi. Ja tää on semmoinen, mitä mä tykkään kertoa kaikille uusille yrittäjille ja nuorille yrityksille. Et oikeasti ehkä tärkein juttu, varsinkin startupille, on se, että valitsee heti alkuun kirjanpidon, joka on mahdollisimman mukana siinä päivittäisessä toiminnassa. Semmoinen kirjanpitäjä, joka on kiinnostunut siitä, että miksi jotain ratkaisuja tehdään ja joka oikeasti haluaa auttaa sitä yritystä pääsemään sen tavoitteisiin. Koska meidän ensimmäinen vuosi me oltiin isolla kirjanpitotoimistolla ja se myytiin meille sillä tavalla, miten tosi paljon myydään edelleen. Sähköinen kirjanpito, X10, tosi easy, tosi halpa. Joo. Just sillä ehkä niinku halpa kärjellä ja sitten mainostetaan sitä, että on vielä kirjanpitäjä tukena siinä. Me taidettiin päätyä ensimmäisen vuoden kirjanpidosta maksaan 10 tonnia rapiat. Sen takia, että me jouduttiin käymään kaikki mahdollinen aineisto heidän kanssa uudestaan läpi. Jos heiltä puuttui jotain, he ei ollut itse siitä aktiivisesti yhteydessä. Se oli ehkä isoin oppiraha, mitä voi sinänsä alasta huolimatta jakaa kaikille, koska sen jälkeen kun me vaihdettiin sieltä privaattikirjanpitäjälle, on yksi henkilö, joka tekee kaiken. Hänellä on muutama firma, ketä hän hoitaa. Meillä on elämä on ollut äärettömän paljon helpompaa, sujuvampaa. Ja sitten kun esimerkiksi tehdään tilinpäätöksiä tai tehdään jonkun kuukauden kirjanpitoa, niin hän on oikeasti niin kuin involved siinä, että millä tavalla nämä asiat kannattaa tehdä. Eikä niin, että sulla on joku toimisto, missä on paljon ihmisiä, koska sitten siellä ollaan vaan töissä.
Ja se on semmoinen, mistä tosi usein tulee ongelmia. Joo, tuosta on kuullut monesti kauhutarinoita, että miten on niin distance mennessä oikeasti nurinkin sen takia, että kirjanpito on hoidettu tosi huonosti. Monesti kun ajattelee vaikka muuten normaalielämässä, että jos sä vuokraat asunnon, niin se kannattaa vuokrata isolta firmalta, koska siinä on tietynlaiset turvat. Tai jos sä avaat pankkitiliä, niin sä haluat avata sen johonkin isohkoon pankkiin, koska siellä yleensä ne turvallisuusratkaisut ja muut toimii. Mutta sit pienenä yrityksenä, kun menee isoon taloon, sä et saa sieltä sitä samanlaista tukea. Sä oot yksi hirveän monen asiakkaan joukossa. Ja isoissa kirjanpitotaloissa yleensä oletetaan, että se yritys, joka siellä on asiakkaana, että he tietää itse tasan tarkkaan, mitä täytyy tehdä. Ja se on niin kuin hyvän kirjanpitäjän valitseminen on semmoinen, millä mikä tahansa startuppi pystyy säästämään tuhansia euroja ja tosi paljon päävaivaa. Mikä teillä on nyt niin kuin pitkän tähtäimen visio ton firman kanssa? Me halutaan olla muutaman vuoden päästä johtava polyuretaanin maahantuoja Pohjoismaissa. Meillä on tällä hetkellä siinä mielessä äärettömän hyvä tilanne, että menemättä liian syvälle tähän eristetekniikan ihmeelliseen maailmaan, vaahtoeristeissä on perinteisesti ollut tämmöisiä volatile organic compounds, VOC-emissioita. Eli se tarkoittaa sitä, että kun sulla on vaikka levy jonkun seinän välissä, niin se ajan myötä sit, kun se vanhenee, niin se erittää semmoisia yhdisteitä ilmaan, jotka sit on aika haitallisia ihmisille ja muille eliöille. Ja meidän ratkaisussa ei ole näitä, ja meidän ratkaisu on yhtä hyvä tai parempi kuin tällä hetkellä markkinoilla olevat. Eli kun näitä NS kiellettäviä ratkaisuja aletaan tekemään laittomaksi, esimerkiksi 2032 on seuraava semmoinen virstanpylväs, milloin HFO-pohjaiset eristeet tulee olemaan kiellettyjä todennäköisesti ainakin Pohjoisessa Euroopassa, niin meidän ratkaisu on oikeastaan ainut semmoinen pitkän aikavälin tuote, mitä voidaan käyttää. Yritykset oikeasti haluaa tarjota tällä hetkellä ympäristöystävällisiä ja loppukädessä sit myös terveellisiä ratkaisuja asiakkaille. Niin me luotetaan tosi paljon siihen, että me voidaan olla se toimija, joka Pohjoismaissa sitten tarjoaa sen parhaan tuotteen. Kyllä. Konsultoinnin puolesta ideaali ja optimaali tilanne on se, että me saadaan tehdä vaan kivoja projekteja kivojen tyyppien kanssa. Ehkä meidän konsultointiliiketoiminta siirtyy sitten toisen yhtiön alle. Sen osalta on ehkä vaikea nähdä niin pitkälle tulevaisuuteen. Niin kyllä. Kuitenkin se on työtä, mitä on tosi kiva tehdä. Varsinkin hyvien tyyppien kanssa mielenkiintoisissa firmoissa, niin en usko, että se tulee missään vaiheessa kokonaan loppumaan, mutta ehkä panoksia siirretään pikkasen projektista toiseen. Mitä sä sanoisit, että tämä on antanut tämä viimeiset 5 vuotta yrittäjänä sulle? Ihan älyttömästi ratkaisukykyä. Ehkä ajattelutapa on muuttunut jonkun verran siinä, että harvoin on semmoisia ongelmia yrityksillä, mitä ei voida ratkaista. Toki tosi isot yritykset on vähän eri asia, mutta me toimitaan yleensä startuppien ja PK-firmojen kanssa, niin oli minkä tahansallainen hanke, pikkasen joko shiftaamalla sitä fokusta tai muuten pivotoimalla, niin yleensä siihen pystyy löytämään aina ratkaisun. Mikä sä sanoisit, että olisi sun semmoinen menestyksen resepti yritykselle? No, aika hyvä kysymys. Itse asiassa, no tää on hyvin Suomi-spesifi juttu, mutta me ollaan huomattu, että Suomessa toimitaan tosi semmoisella insinöörimentaliteetilla. Kaikki halutaan tehdä valmiiksi ennen kuin mitään aletaan myymään. Saattaa olla, että viedään tosi pitkälle joku tuote ennen kuin sitä myydään. Ja osittain me tehtiin itse tämä täysin sama virhe silloin. No, Instagramissa on hirveän paljon tämmöisiä niin kuin finanssiveljiä, jotka siellä on tietysti osa neuvoista aika kyseenalaisia. Mutta yksi mikä on oikeasti osunut on se, että jos on joku tuote tai palveluidea, mitä haluaa lähteä kehittämään sit ihan yrityksenä, niin oikeasti ehkä helpoin tapa testata markkinaa on luoda tämmöinen ländäri ja katsoa, että millä tavalla ihmiset kiinnostuu siitä. Sitten jos se kiinnostus on olemassa, niin ei muuta kuin PRH:lle, siinä menee 20 minuuttia, että sulla on Y-tunnus ja töihin. Eli lähtee niinku
päinvastoin, että et kehitä mitään tuotetta, vaan lähdet ensin niin myymään tai markkinoimaan sitä ja katsoa, että onko sille ylipäätään kiinnostusta. Toki nyt jos se on joku niin kuin, paljon kehittämistä vaativa tuote, niin hyvä, että olisi jotain frameworkia siellä taustalla, mutta se on varmaan kätevin tapa, koska hirveän paljon näkee tämmöisiä niin kuin niche-tyyppisiä kausituotteita. No toki me kaikki tiedetään vaikka nämä fidget spinnerit, mutta sitten on esimerkiksi, varsinkin Instagramiin kun selaa, niin tulee tosi paljon mainoksia. Jossain vaiheessa oli esimerkiksi autoihin jotain tämmöisiä tietynlaisia tuoksupalikoita ja tämän tyyppisiä. Niin kuin, varsinkin jos sulla on semmoinen business, missä sä tilaat jotain tuotetta esimerkiksi private labelina, niin sen testaaminen markkinoilla jonkun ländärin avulla on ihan supertehokas tapa siihen, että sulla ei tarvitse olla mitään overheadia ennen kuin sä tiedät, että sulla on asiakkaat valmiina. Kyllä. Toki sitten kun mennään pidemmälle, niin mikä se resepti on sit siinä, että se yritys pyörii ja kasvaa, niin oikeasti ehkä se, että tiimi on kaikista tärkein. Yksin ei kannata tehdä asioita. No sehän on niin kuin silleen tunnettu sanonta, että sä pääset yksin nopeasti, mutta yhdessä pitkälle. Mutta siitä tiimin merkitystä aliarvioidaan tosi paljon. Tosi moni haluaa tehdä asiat yksin ja yleensä se johtaa sitten joko burnouttiin tai siihen, että yksinkertaisesti sit jossain kohtaa osaaminen loppuu. Suomessa on kuitenkin tosi paljon fiksuja tyyppejä, jotka haluaisi lähteä johonkin firmaan mukaan, mutta niillä ei välttämättä ole mitään omaa ideaa. Niin ihan yleisesti se verkostoituminen ja tämmöinen samanhenkisten ihmisten kanssa keskusteleminen on varmasti tehokkain tapa siihen tiimin rakentamiseen. Kyllä. Onko sinulla jotain vinkkejä tuohon, että miten voi lähteä rakentamaan sitä omaa verkostoa ja pääsee niin kuin samanhenkisesti, että jos kiinnostaa joku business, mutta ei ole välttämättä ideaa, niin että missä voisi sitten tavata ihmisiä? No noithan on paljon noita tommosia startup-saunoja ja muita tämän tyyppisiä. Mä en itse ehkä kuulu siihen skeneen, mutta mä jossain vaiheessa otin ihan kylmästi semmoisen tavan, että mä yritän kerran viikossa laittaa jollekin puolitutulle Instagramissa tai linkussa viestin, että moro, sun tekeminen näyttää mielenkiintoiselta, mä teen tämmöstä, kiinnostaisiko käydä kahvilla tai lounaalla. Mutta hei, tosi paljon kiitoksia, että tulit vieraaksi, tämä oli tosi mielenkiintoinen jutella niin, en mä tiedä, tuleeko sulla jotain loppukaneettia tähän? Ensinnäkin kiitos, että sain tulla. En ole ihan hirveästi tämmöisissä ollut. Mä ehdottomasti kannustan firmoja siihen, että testataan asioita ennen kuin niitä tarvii lähteä kehittämään hirveän pitkälle. Vaikka olisi jo olemassa oleva liiketoiminta, niin niitä uusia hankkeita kannattaa aina ideoida. Ja semmoisessakin tilanteessa se testaaminen on tosi helppoa. Varsinkin nykyään tekoälyn avulla se testaaminen on tosi paljon nopeampaa ja kevyempää kuin koskaan aikaisemmin. Ja kyllä muhun saa ottaa yhteyttä, jos kiinnostaa sparrailla jotain tämmöisiä kehitysideoita, mitä on. Koska mulla on sen verran iso propellihattu päässä, että mä tykkään kuulla ideoista, mä tykkään koittaa kehittää ratkaisuja siihen, että miten ne saadaan markkinoille mahdollisimman hyvin. No, missä suhun kannattaa ottaa yhteyttä? Mä oon ehkä maailman huonoin linkun käyttäjä, mutta kyllä mä oon siellä. Ja no Instagramista mut löytää ainakin. Joo, laitetaan sun profiilit tuohon bioon vaikka, niin joo. Sieltä voi jengi käydä sitten. Alkaa tykittää sua viesteillä. Joo, todellakin. No, tervetuloa. Kiitos vieraan. Kiitos. Tosi mielenkiintoinen keskustelu Aleksin kanssa ja mulle itselle jäi päällimmäisen mieleen se, että mikä merkitys sun omalla verkostolla on, miten se kannattaa rakentaa, miten kannattaa lähteä testaamaan uutta business-ideaa sekä miten kannattaa suhtautua siihen, että jos se business ei lähdekään sillä tavalla lentoon, mitä sä olet ajatellut, kannattaa pivottaa siitä seuraavaan ajatukseen ja pyrkiä sillä tavalla, koska sä et voi epäonnistua, jos sä jatkat koko ajan niin kuin yrittämistä, vaikkakin eri business-idealla. Ja esimerkiksi Aleksin tapauksessa se on toiminut tosi hyvin ja tuonut todella mielenkiintoisia mahdollisuuksia eteen. Ja mun mielestä tosi tärkeä oppi myös tässä jaksossa oli se, että mitä Aleksikin painitsi tuossa aikaisemmin, että mikä merkitys oikeasti on bisneksen kannalta kirjanpitäjällä. Että aina ei välttämättä kannata ottaa sitä pakettitarjousta, missä tarjotaan kirjanpito 80 kuussa, mihin pitäisi sisältyä kaikki. Se voi tulla tosi kalliiksi, niin kuin Aleksilta kuultiinkin tuossa. Heitä kommenttia, mitä tykkäsit jaksosta. Jos sulla olisi yrittäjätarina, minkä sä haluaisit kuulla, laita meille viestiä. Nähdään seuraavassa jaksossa.